Niin, huomenta ja tervetuloa digityöpäivän pariin. Meillä on ollut kehittäminen, innovointi, ketterät kokeilut, ehkä radikaalit muutoksetkin ollut nyt tämän jakson aiheena. Ja tämän digityöpäivän aiheena onkin nyt löytää siitä omasta työstään, omasta prosessistaan joku sellainen asia, mitä lähdetään sitten kehittämään ihan konkreettisesti. Se voi olla joku juttu, mikä ei toimi ihan täysin kunnolla, joku kehittämisen kohde. Täytyy löytyä joku tavoite, että mihin tulevalla kokeilulla sitten lähdetään pyrkimään. Eli päivän aiheena löytää kehitettävä kohde, keksiä kokeilu ja kokeilun sisältö. Ja iltapäivällä kello 15 sitten alta löytyvää linkkiä klikkaamalla verkkoyhteyteen ja kertomaan muille, että minkälainen juttu sieltä on löytynyt. Jos verkkoyhteyteen ei pääse, niin sitten vaan tähän tämän blogipostauksen kommenttikenttään kirjoittelemaan, että minkälaista kokeilua lähdetään viemään eteenpäin. Hyvä, kiitoksia ja nähdään iltapäivällä.